Sebastian Bachin rakastettu jouluoratorio. Aattoiltana Lontoon Pyhän Paavalin katedraalista. Bachin jouluoratorio alkaa kello 20.30 kantaatit 1–3. Kuullaan tuolloin. Musiikki on äänitetty Lontoon Knightsbridgein Pyhän Paavalin kirkossa 21. päivänä. Solisteina ovat Seora Fox soprano, David Alsop kontratenori, Ben Johnson tenori ja Stephen Logis basso sekä BBC:n Singers ja St. James's Baroque Players David Hillin johdolla. Nytkin kuuntelemme jouluisia säveliä, kun joulun sävel soi. Ensin laulaa soprano Karita Mattila Sibeliuksen joululaulun En etsi valtaa loistoa. Sanat on tehnyt Topelius ja sovitus on Yrjö Jeltin. Turun Filharmonista orkesteria eli Turun kaupunginorkesteria johtaa Pertti Pekkanen.